Tervetuloa taas Opiskele Suomea podcastin pariin. Minä olen Emma. Ja minä olen Omar. Hei kaikille. Mukava olla taas täällä. Kiva nähdä sinua, Omar. Mitä sinulle kuuluu? Kiitos. Ihan hyvää kuuluu. Viikko on ollut aika kiireinen. Paljon töitä, mutta viikonloppu oli onneksi rento. Aivan. Mitä teit viikonloppuna? Minä kävin koirani, Rikon kanssa, pitkällä kävelyllä metsässä. Aurinko paistoi ja oli todella kaunista. Riko rakastaa juosta vapaana. Kuulostaa aivan ihanalta. Minä vietin aikaa kissani Misun kanssa sohvalla. Se nukkui koko päivän minun vieressäni. Hähä, se on tyypillistä. Misu on tähän laiska kissa, eikä vain? On todellakin, mutta se on todella rakas minulle. Mutta hei, kuulin, että sinulla on pieni ongelma tänään. Kyllä, minulla on ongelma. Minulla on nälkä, mutta jääkaappi on aivan tyhjä. Siellä ei ole maitoa, ei leipää, ei mitään. Minun täytyy mennä ruokakauppaan heti. No sehän on selvä juttu sitten. Mutta miksi se on ongelma? Koska kaupassa käynti on minulle vähän stressaavaa. En aina ymmärrä, mitä tuoteselosteissa lukee. Ja en ole varma, mitä minun pitäisi sanoa. Esimerkiksi kasalla. Pelkään, että sanon jotain ihan väärin. Ymmärrän tunteen todella hyvin. Moni Suomen opiskelija ajattelee samoin. Mutta ei hätää, Omar. Tänään me omistamme koko jakson tälle aiheelle. Me käymme läpi koko reissun, ihan rauhassa, askel askeleelta. Oikeasti? Koko reissu? Kyllä. Opimme kaikki tärkeät sanat ja lauseet. Tämän jakson jälkeen kaupassa käynti on sinulle helppoa ja ehkä jopa kivaa. Wow, loistavaa. Tämä on juuri sitä, mitä tarvitsen. Olen valmis. Hyvä. Aloitetaan siis valmistautumisesta. Ennen kuin lähdemme kauppaan, tarvitsemme yhden todella tärkeän asian. Arvaatko minkä? Lompakon. No kyllä, se on tärkeää, mutta tarkoitan listaa siitä, mitä aiot ostaa. Suomeksi se on ostoslista. Onko sinulla sellainen? Ostoslista. Kyllä, totta kai. Minulla on lista puhelimessa. Jos minulla ei ole listaa, unohdan aina puolet tavaroita. Juuri niin. Ostoslista on suuri apu. Tarvitsemme jotain, mihin laittaa ne. Korin tai kärryn. Aivan oikein. Voit ottaa ostoskorin tai ostoskärryn. Tiedätkö, mikä niiden ero on? Kyllä tiedän. Ostoskori on se pieni ja sitä kannetaan kädessä. Ostoskärry on se iso ja sitä työnnetään. Kyllä, jos ostat vain vähän tavaraa, otat ostoskorin. Mutta koska sinun jääkaappisi on tyhjä, kumman sinä otat? Minä otan ehdottomasti ison ostoskärryn. Hyvä valinta. Ja muista, että joskus ostoskärryyn tarvitsee kolikon tai poletin. Yleensä euron tai 50 sentin kolikko käy. Se on pantti, jonka saat takaisin, kun palautat kärryn. Kyllä, olen huomannut sen. Minulla on aina 1 euron kolikko autossa juuri tätä varten. Hyvä. Nyt meillä on ostoslista ja ostoskärry. Olemme valmiita aloittamaan. Ensimmäisenä on yleensä hedelmä- ja vihannesosasto. Tätä osastoa kutsutaan usein lyhenteellä hevi. Hevi, hedelmä ja vihannes. Ymmärrän. Minun listallani lukee tomaatti. Kysyn siis sinulta, missä on tomaatit? Erinomainen kysymys. Missä on todella hyödyllinen aloitus. Katsotaan. Tomaatit ovat tuolla, kurkkujen ja paprikoiden vieressä. Selvä. Ja nyt minun täytyy punnita ne. No niin, tämä on laite vaaka. Sillä punnitaan tomaattien paino. Laita ensin tomaatit pussiin, sitten laita pussi vaakaan. Okei. Tomaatit ovat pussissa ja pussi on vaakalla. Mitä nyt? Katso näyttöä. Siinä on kuvia ja numeroita. Etsi tomaatin kuva. Sen vieressä on numero. Joskus numero pitää katsoa vihannesten vierestä. Nyt paina sitä numeroa. Joo, tässä, numero 22. Painan sitä. Nyt laitteesta tulee pieni tarra, jossa lukee hinta. Liimaan sen pussiin. Juuri noin. Helppoa, eikä? Tärkeitä sanoja täällä ovat vaaka, punnita ja tarra. Ja tietysti hedelmien ja vihannesten nimet, kuten omena, Omena, banaani banaani, ja salaatti. salaatti. Nämä osaan. Hienoa, mennään eteenpäin. Seuraavaksi leipäosasto. Mitä sun ostoslistassa lukee? Siinä lukee vain leipää. Ok, Suomessa on kyllä valtavasti erilaisia leipiä.
Tässä on esimerkiksi ruisleipä. Se on tummaa, vähän tiivistä ja todella terveellistä. Ruisleipä. Joo, olen maistanut sitä. Se on aika erilaista kuin espanjalainen leipä, mutta pidän siitä. Ja sen vieressä on vaalea leipä. Esimerkiksi paahtoleipä on vaalea leipää. Selvä. Ruisleipä on tummaa, vaalea leipä on vaaleaa. Entä mikä tämä litteä pyöreä leipä on? Se on rieska. Rieska tehdään usein perunasta tai ohrasta. Ja katso näitä pieniä soikeita piirakoita. Ne ovat Karjalan piirakoita. Todella perinteinen suomalainen herkku. Karjalan piirakka. Niitä olen syönyt munavoin kanssa. Ne ovat todella hyviä. Ostan niitä. Hyvä valinta. Jatketaan matkaa kylmähyllyille. Tarvitset maitoa, eikä niin? Kyllä, ehdottomasti. Sanon siis, tarvitsen maitoa. Joo. Suomessa maitopurkit on merkitty väreillä. Tässä vaaleansinisessä purkissa on rasvaton maito. Siinä ei ole rasvaa. Tässä tummansinisessä on kevyt maito. Siinä on vähän rasvaa ja se on kaikista suosituin. Joo, rasvaton ja kevyt maito. Otan yleensä kevytmaitoa. Hyvä. Ja nyt tulee todella tärkeä sana, Omar. Se on laktoositon. Monilla ihmisillä on laktoosihintoleranssi. Silloin he tarvitsevat laktoositonta maitoa. Laktoositon. Tuo on todella hyvä tietää. Entä nämä? Tässä lukee kaurajuoma. Kaurajuoma on kasvipohjainen juoma, joka tehdään kaurasta. Se ei ole lehmän maitoa. Monet käyttävät sitä kahvin kanssa. Ja tässä samalla hyllyllä on muita tärkeitä tuotteita. Juusto, jogurtti ja voi. Juusto, jogurtti ja voi. Selvä. Nämä sanat ovat minulle tuttuja. Loistavaa. Vielä viimeinen osasto ennen kassaa. Mitä lihaa haluat ostaa? Haluan ostaa kanaa. Mistä voin ostaa kanaa? Kanaa löytyy tuolta valmiiksi pakattuna. Mutta harjoitellaan vähän vaikeampaa. Asiointia palvelutiskillä. Minä olen nyt myyjä. Tule tiskille ja pyydä jotain. Ok. Mitä pyytäisin? Hei, mitä saisi olla? Hei, saisinko 400 grammaa jauhelihaa? Totta kai. Tässä, ole hyvä. Onko muuta? Ei muuta, kiitos. Kuinka paljon tämä maksaa? Se tekee 5 euroa. No niin, hienosti se meni. Saisinko on todella hyvä ja kohtelias tapa pyytää jotain. Hyvä. Entä hinta? Näen usein sanan kilohinta. Mitä se tarkoittaa? Kilohinta tarkoittaa, kuinka paljon 1 kilo tuotetta maksaa. Se auttaa vertailemaan eri tuotteiden hintoja. Niinpä tietysti. Nyt ostoskärry on täynnä. On aika mennä kassalle. Oletko valmis? Olen. Kassa aina sanoo jotain. Joskus en ymmärrä yhtään, kun hän puhuu niin nopeasti. Joo, joskus voi käydä niin. Nyt laita kaikki tuotteet liukuhihnalle. Selvä. Hei! Hei. Kassaa usein kysyy, että onko sinulla K+-korttia tai S-etukorttia. Totta. Tämä on kanta-asiakaskortti eikä niin. Minulla ei ole sellaista. Sanon siis, ei ole. Juuri noin. Tarvitsetko muovikassia? Ei kiitos, minulla on oma kassi. No hyvä. Kassa kysyy usein myös, että haluatko maksaa kortilla vai käteisellä? Sanon, että kortilla kiitos. Selvä. Sitten laitat kortin maksupäätteeseen ja näppäilet tunnusluvun. Tai jos summa on alle 50 euroa, voit käyttää lähimaksua. Silloin korttia tarvitsee vain näyttää laitteelle. Lähimaksu on helppo. Käytän sitä. Sitten otat kuitin, jos tarvitset. Okei, kiitos. Sitten vain kiität ja toivotat hyvää päivänjatkoa. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa. Hei hei. No niin, se oli siinä. Miten meni, Omar? Mitä mieltä olit? Se meni ihan hyvin. Kun sen käy läpi näin rauhassa, askel askeleelta, se on ihan ok. Oikeastaan se on aika loogista. Juuri näin. Ja puhuit todella selkeää ja hyvää suomea. Kerrotaan vielä ne kaikista tärkeimmät lauseet, jotka tänään opimme. Okei, kerrataan. Jos et löydä jotain tuotetta, sinä kysyt. Missä on? Esimerkiksi, missä on leipä? Hyvä. Ja kun haluat ostaa jotain, sinä sanot. Haluan ostaa. Tai palvelutiskillä kohteliasti, saisinko? Erinomaista. Kun haluat tietää hinnan, sinä kysyt. Kuinka paljon tämä maksaa? Aivan oikein. Ja kassalla maksat sanomalla. Maksan kortilla, kiitos. Ja viimeinen tärkeä kysymys kassalta on. Haluatko kuitin, johon vastaan kyllä kiitos tai ei kiitos? Juuri noin, Omar. Ja teille kaikille kuuntelijoille.
Menkää rohkeasti ja kokeilkaa näitä lauseita. Pienikin yritys on aina parempi kuin ei mitään. Juuri niin. Suomalaiset ovat ymmärtäväisiä, vaikka kielioppi ei olisi täydellinen. Kiitos todella paljon avusta, Emma. Nyt minä vien ostokset kotiin jääkaappiin. Hienoa. Kiitos kaikille kuuntelusta. Nähdään taas pian uuden aiheen parissa. Nähdään silloin. Hei hei! Hei hei!